loppuun. Ja vierana tänään siis mies, joka oli vielä päälle vuosi sitten veturin kuljettaja, mutta nyt on kansanedustaja, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja luenpa nyt pätkää hänen blogistaan. Islam ei ole paljon muuta kuin melko alkeellinen ja sekava plagiaattikokoelma. Se esittää huikeita väitteitä, määrää matelevan alistumisen tai antautumisen kannattajansa perusohjeeksi ja vaatii kauan päälle kunnioitusta ja arvonantoa ei-uskovilta. Sen opetuksessa ei ole mitään, ei missään nimessä mitään, mikä voisi lainkaan oikeuttaa sellaista röyhkeyttä ja julkeutta. Näin siis James Hirvisaari islamista. Ei vaan. Itse asiassa kysymys on brittiläisestä, myöhemmin yhdysvaltalaisesta edesmenneestä Christopher Hitchensistä, joka on muun muassa Tony Blairin kaveri, kaveras myös George Bushin hallinnon kanssa. Hän oli muutenkin niin kuin ihan kunnia-arvoisa tyyppi. Hän oli Vanity Fairin toimittaja ja kuoli ihan vasta muutama kuukausi sitten syöpää. Ja hän puhui islamista siis näin kriittisesti. Mutta tällaisia sävyjä ei Suomessa keskustelussa kuule. Meillä puhutaan vaan rasismista ja kaikesta muusta. Miten sä, James Hirvisaari, mitä sä ajattelet islamista? Mä ajattelen aika ikävästi, että en pidä sitä erityisen mukavana uskontona. Mutta sitähän on monenlaista. Että lähinnä siinä on semmoisia ilmiöitä, jotka häiritsee niistä pitäisi nyt ehdottomasti puhua enemmän näistä lieveilmiöistä, ekstremistisestä islamin tulkinnoista. Siis mikä islamissa käytännössä häiritsee? No siellä on niin paljon ilmiöitä, tämmöisiä erityisesti naisten asema. Tietenkin. Mm. Ja kaikki se monella tasolla, monella tavalla naisten asema on heikko, vähemmistöjen asema. Mun mielestä se on niin ristiriidassa länsimaisen ajattelun ja vapauden kanssa, että siihen tulee semmoista jännitettä ilman muuta väistämättä. Mutta väitätkö, että ne asiat johtuu islamista eikä esimerkiksi jonkun maan kulttuurista? Meillähän on Suomessa esimerkiksi muslimeja ollut yli 100 vuotta. Tataarit on edelleenkin uskonnoltaan muslimeja. Mun mielestä Ben Zyskowiczin vaimo on tataari. Kyllä, tataarit on erittäin hyvin sopeutuneet Suomeen. Eihän silloin olekaan mitään ongelmia, jos se omaksutaan tämä länsimainen ajattelu ja sopeudutaan tänne. Tänne, mutta näinhän ei aina ole, että sopeudutaan, vaan tuodaan niitä omia rinnakkaiskulttuuria. Puhutaan monikulttuurista, mutta se on helposti rinnakkaiskulttuuria, jossa on sitten niin kuin tarkoittaa käytännössä islamilaista kulttuuria, joka on sitten siinä oman kulttuurin rinnalla, ja sitä mä en hyväksy. Eikö se ole aika yksiselitteistä, että laki on kaikille Suomessa sama? Siis onhan tietyt asiat, lasten silpuminen tai naisten alistaminen, niin se on lain mukaan kiellettyä. Niin kuin, että eihän sitä saa loukata, oli sitten muslimi tai kristitty tai kuka vaan. Että eihän laki ole kellekään eri. Ei, kyllä näin on. Lakia pitää tietenkin kaikkien noudattaa. Tässä nyt, mitä varten mä olen nyt huolestunut siitä? Mä en ole huolestunut tämänhetkisestä tilanteesta, vaan siitä suunnasta, maahanmuuton suunnasta, tulevaisuudesta, Suomen tulevaisuudesta. Aalto-yliopiston systeemianalyysin dosentti Kyösti Tarvainen on tehnyt näitä laskelmia, että milloin suomalaiset tulee kantaväestö, niin on vähemmistönä Suomen maassa. Ja tämä liittyy nimenomaan tähän maahanmuuttoon. Mä en vastusta maahanmuuttoa, mutta pitää tarkkaan katsoa, että minkälaista maahanmuuttoa tulee. Ei sillä tavalla, että ne määrää meidän, millään tavalla aletaan sanelemaan meidän ja rajoittamaan meidän vapautta. Mut siis yhteiskunnassa. Eikö tämä nyt ole pikkasen liioittelua siis sillä tavalla, että onko tämä nyt semmoinen oikea uhka, joka uhkaa Suomea? Mä esimerkiksi, täällä asuu paljon muslimia Suomessa tällä hetkellä. Mulla ei ole ikinä ollut mitään ongelmaa yhdenkään muslimin kanssa. En mäkään erityisemmin pidä islamista, mutta niin. Että mä jotenkin ajattelin, että se on ihmisten oma asia, että antaa heidän elää niin kuin elävät. Kyllähän se onkin, ja ongelma on mun mielestä se, että islam niin kuin sanan mukaisesti niin alistaa nimenomaan muslimeita. No pitäisikö se siis islam jotenkin niinku kieltää sitten vai? Mun mielestä siis sen 1,5 miljardia ihmistä. Siis voisi kieltää. Ei tarvii. Kunhan se pysyy sen uskonto, pitää pysyä mun mielestä ihmisen oman pään sisällä sillä tavalla, että ei se liikaa pyri vaikuttamaan politiikkaan ja yhteiskuntaa liikaa. Mun mielestä se on ihan ok. Kukin saako uskoa ihan mitä tahansa. Mutta olet itse myös kiinnostunut metafyysistä asioista. Sä oot opiskellut teologiaa, oot kristitty. Kyllä. Niin eikö kristinusko ole vähän samaa sukua kuin islam? Että se on aika lailla samanlainen uskonto, yksi jumalainen. Kyllä, uskonto ja mun mielestä täällä eihän se poikkea kauheasti.
No aika paljon. Okay. Kyllä ajatellaan, että joku evankeliumi, mikä on hienoa kristinuskossa sovituksen ja lähimmäisen rakkauden ja ikuisen elämän toivon sanoma, niin siinä ei ole niin kuin mitään uhkaa mihinkään suuntaan. Että tässä on, islamissa on vähän on tämmöistä pyhän sodan käsitettä muun muassa, joka samalla tavalla kuin kristinuskossakin on tämmöinen pyhän sodan käsite, niin. Mutta se on älytty todellakin hengelliseksi, mutta islamissa se on joissakin. Mutta eikö tässä ole enemmän kysymys siitä, että meillä on täällä länsimaissa ollut tämmöinen joku valistus? Et me oltiin niin, ihan yhtä kiihkeitä kristinuskossamme niin kuin muutama sata vuosi sitten. Oli ihan totta. Ja taas silloin, niin kuin aina todetaan, niin vielä 1000 vuotta sitten niin muslimimaailma oli meitä edellä. Tämä menee vähän tälleen aalloissa, että eihän se niin kuin itse uskonnosta johdu. Eikö se enemmän valistus on johtunut niin kuin tavallaan uskonnottomista ihmisistä? Olen tuossa samaa mieltä kyllä ihan täysin, että tarvittaisiin islamiin tämmöinen valistus myöskin niin. Islamin keskuuteen. Tarvitsisi tulla meidän kautta tämän länsimaisen yhteentörmäyksen kanssa mun mielestä. Hyvä niin kuin sun pointin siinä. Mäkään en niin kuin erityisemmin pidä islamista, enkä mä nyt ihan älyttömästi pidä kristinuskostakaan. Niin kuin, mä ajattelen niin kuin uskonnon ihmisten yksityisasiana. Mutta saman aikaan niin kuin, musta tuntuu, että se uhkaa myös pikkusen liioitellaan. Eikö kuitenkin suurempi uhka ole se esimerkiksi, käytännön arkipäivää hankaloittava asia Suomessa, että junat myöhästelee, sä oot veturit. Niin. Siis se, että onko sulle koskaan muslimia aiheuttanut mitään käytännön ongelmaa? No ei, eipä todellakaan päinvastoin, siskoni mies on muslimi. Okay. Ja ihan loistava, loistava aviomies, pitää tehdä nyt siskoni onnelliseksi. No niin, se on hieno. Joo, kuule. Kyllä nimenomaan, kuule. Eli lähtökohtaisesti mulla ei tietenkään ole muslimeita vastaan mitään, okay. vaan näitä tiettyjä ilmiöitä, mitä siihen liittyy. Ja erilaisia eri puolilla maailmaa. Mm. Pahimmillaan tuolla Lähi-idässä, Saudi-Arabiassa ynnä muualla. Mitä sä ajattelet Iranissa? Mitä sä ajattelet? Ajattelet, että ihmisillä on rotuja? Ihmiset on jotenkin perustaltaan erilaisia. No en mä tiedä. Mun mielestä, eikö se ole 4 geeniä, joka säätelee suurin piirtein tämän meidän erilaisuuden, niin kuin ihon värejä ja näin mukaan. Mä olen kristittynä ajattelen näin, että kaikilla on sama ihmisarvo. Kaikki, aivan sama, kaikki samalla viivalla. Onko ihmiset niin kuin ihon väristä huolimatta, niin esimerkiksi yhtä fiksuja sun mielestä? On, ei ole ihon väristä kiinni, varmasti ei ole ihon väristä kiinni, fiksuus kyllä. Että hiusten kikkaraisuudesta tai puuttumisesta. Niin. Niin sä et ole siis rasisti? No en varmasti ole rasisti. Okay. Että. Okei. Okay. Mites vielä tämä islamin uhka siis, missä vaiheessa aloit pelätä sitä? Koska sä oot siis asunut siellä Asikkalassa, Vääksyssä. Mä oon siellä enää 10 vuotta. Niin. Mutta ei siellä varmaan niin kuin kauheasti... Ei. Islamita ongelmia aiheuttaa. Mistä se kuva on tullut siitä, että se uhkaa Eurooppaa jotenkin kovasti? No vaikea sanoa, että mistä nyt lähtökohtaisesti on tullut tämä, mutta on tutustunut aiheeseen matkan varrella. Jutellaan kohta lisää. Mennään pienelle katkolle. Tänään siis vieraani Ames Hirvisaari, joka siis erotettiin perussuomalaisten ryhmästä nyt tämän niin sanotun hihamerkkikohun takia. Kysytään muun muassa siitä kommentit katkon jälkeen.